Piip. Moi muruset rakkaat, ihanat Indigo Ilves Tarotista taas. Ja mä oon Ilves ja tää on nyt täysi kuujousimiehessä tulkinta. Kun mä funtsin, että teeks mä täyden kuun tulkinnan vai puolen kuun tulkinnan, mutta mulle tuli nyt se fiilis, että nyt tän täytyy olla täyden kuun tulkinta ja mä teen sitten ton puolen kuun tulkinnan myöhemmin, eiks niin? Mm-hmm. Ja tämä on kaikille elementeille ja merkeille yhteinen. Ota se, mikä resonoi, jätät loput, sä tiedät, mitkä viestit on sulle. Ja vaikka ne on sitä vähän ihkeämpiäkin viestejä, se kyllä, sä et voi kusettaa itseäsi. Jos se vaan tuntuu sulle, niin se on sulle, mutta niillä nihkeilläkin viesteillä, niillä on aina merkitys. Ne on läksyjä, niissä on neuvoja, on ohjausta. Miten me selvitään siitä ja päästään kohti sitä parempaa. Elikkä täysikuu jousimiehessä on 14. kesäkuuta. Niin katsellaan vähän, mitä energiaa se tuo. Se on ilmeisesti aika vahva täysikuu taas vaihteeksi. Niin katsellaan. Mulla oli vielä jotain sanottavaa. Universumi ei tottele ihmisen keksimään aikanaan. Jousikuu. Jousimiehen energiat, ne voi potkia nyt jo olemassa. Tai sinä voi alkaa potkimaan vasta sitten täyden kuun jälkeen. Se on ihan ihmiskohtaisesti jokaiselle. Niin, lähdetään katsomaan. Mulla on täällä vähän erilaiset setupit väliaikaisesti. Älkää siitä välittäkö. Täysikuun jousimiehessä kesäkuu 2022. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja mun murusille, ohjeille, rakkaille. Ihanaa syntymäpäivää kaikille kaksosille. Mä en sano neitsyille, mitä vittuu. Kaksosten kaudessa eletään. Kortti tippuu. Ei se oikeasti ollut kaukana. Mä vaan kehtutti nostaa sitä. No joo. Lähdetään katselemaan tosiaan noista T-lehtipakasta. Ihan ekana. Mitä viestejä meillä on? Wheel, eli pyörä. Indecisiveness, allowing your life to ramble aimlessly. Päättämättömyyttä. Sallit sun elämän hölskyä, mikä on ramble suomeksi, niin kuin mennä sinne tänne, maalittaa, päämäärättä, tämmöistä päättämättömyyttä, ehkä tarkoituksen puutetta, jotain tämmöistä täältä vähän näkyisi. Ja arrow, eli nuoli. You are on the right path. Regarding some aspect of your life, eli sä oot oikealla polulla jollain sun elämän osa-alueella. Kaikista huolimatta, vaikka nyt tuntuu, että tämä irtohainen pyörä, se vaan niinku menee sinne, se menee näin, kun se on irti. Niin vaikka se nyt tuntuu siltä, niin mulle tulee tästä mieleen kompassin nuoli, se suuntaa. Lopulta se suunta selkiintyy sulle. Ja sä huomaat olevasi ihan oikealla tiellä. Ja sitten claw. Ne on niin kuin petolinnun kynnet. Be careful. Do not take risks. Ole varovainen. Älä ota riskejä. Mä luulen, että sä tiedät, mihin tää liittyy. Ja broom. Harja. Tätä on tainnut tulla jonkin verran nyt tässä kollektiiveissa. New home, new attitude. Uusi koti, uusi asenne. Uusi sinä. Tässä on nyt vähän sitä neitsyön energiaa. Mulle tulee aina sinne luuta ja koti. Eli suursiivous, puhdistus. Voi olla, että putsailemassa sun himaan on niin kuin muutenkin, mutta tämä meinaa myös se meidän oman itsemme puhdistusta. Ja niiden asioiden ja energian puhdistusta pois meidän elämästä. Ne pölypallerot, mitkä ei hyödytä meitä millään tavalla.
Ja tankard, tämä on niin kuin tuoppi. Celebration, fun, enjoyment. Juhlintaa, hauskuutta, nautintoja. Jollakin on ehkä juhlan aiheita, jos joku on muuttamassa uuteen kotiin tai muuttanut uuteen kotiin tuparit. Ja riikinkukko. Tätäkin on tullut nyt paljon, tätä riikinkukkoa energiaa. Beware of great pride. Varo suurta ylpeyttä. Ihminen sun ympärillä, joo, mutta sussa itsessäs. Mä kehotan aina ekana katsomaan itseä, jos tulee tämmöisiä, että varo ahneutta, varo ylpeyttä, jotain tämmöistä. Sitä alkaa helposti ihan automaattisesti ja luonnollista katsoa, että jaa, kuka se voisi olla. Niin mä kehotan katsoa ihan ekana peiliin, että onko tässä jotain, niin kuin sulla ihan oikeasti viesti, joku kasvun paikka tai joku neuvo, viesti. Varo ylpeyttä. Ylpeys voi näkyä semmoisena, hoho. Käyttäytymisenä joo, mutta voi olla myös ylpeyttä olla pyytämättä apua, olla kunnioittamatta omia rajoja, kun ei haluta kieltäytyä, ettei tule ihmiselle pahaa mieltä tai jotain. Ylpeyttä on monenlaista. Ja sitten kameli. Persevere and you will overcome problem. Päättäväisyydellä sä tulet pääsemään yli ongelmista. Päättäväisyyttä. Ole kameli. Se menee sen kuuma aavikon poikki omilla varannoillaan, mitä se on imuroinut sinne sisäänsä. Eli puhutaan vedestä. Vesi meinaa tunteita. Se on sun sisällä. Taas tää kuuluisa mun ihana miljoona kertaa käyttämä klisee. Seuraa sydäntä. Kuuntele tunteita. Sitten mulkaistaan tarotit. Mä en luo käänteisiä tästä pakasta ollenkaan, että tiedätte. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta, murusille, orvelille, mitä viestejä tuo täysikuu vuosimiehessä. Tarotit meinaa kulminaatioita, päätöksiä, täyttymyksiä. Silloin asioita manifestoituu, mitä me ollaan manifestoitu esimerkiksi uusien puitten aikaan. Jousimies on seikkailullinen. Hän haluaa laajentaa maailmankuvaansa, minäkuvaa. Hän haluaa tutkia. Hän ei aina kotirantojen sitoa itteensä. Vertauskuvallisesti tai fyysisesti. Täysikuu jousimiehessä 14. kesäkuuta 2022. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta? Sanoinko mä, että mä en luo käänteisiä? Mä en luo käänteisiä. Lanttien kasi hyppäs siitä, eli työstämistä, työntekoa. Jollekin saattaa olla ihminen, hän oikeasti kädet tänne töitä, kiirettä duunissa. Tai sitten jonkin projektin työstämistä, on itten työstämistä, suhteen työstämistä. Lanttien nelonen. Tätä oli meillä jossain vaiheessa tosi pitkäänkin, ja se on siinä taas. Eli työnteko tuli se lanttien kasi, eikä nyt tuli lanttien nelonen työnteko, että saavuttaa varallisuutta, saavuttaa jonkun aseman. Joo, se on täydellisen vain. Se käsitys, että raha ja henkisyys ei sovi, tai varallisuus ja henkisyys ei sovi yhteen, niin on tosi tosi vanhentunut ja tosi tosi haitallinen, koska monet edelleenkin luulee, että ollaksesi henkinen, sun täytyy olla tyyliruti köyhä, tai että paremmin toimeen tulevat, niin ne on sitten pahoja ihmisiä tai semmoisia pinnallisia ihmisiä, mikä ei pidä paikkansa. Mutta tuo lanttien kasi ja lanttien nelonen yhdessä, se saattaa meinata just sitä, että joku saattaa hukuttaa ne tärkeimmät asiat sinne työntekoon ja on saattanut priorisoida nyt ehkä työnteon muun edelle. Sekin on täysin ok. Sekin on oikeasti täysin ok. Jos se on sulle se juttu, urakeskeisyys, sä vaan niin kuin se on sun juttu, niin go for it. Maljojen ysi pakan pohjalla.
kohtalon pyörä. Tähti. Ja tuomio. Tätä on meillä kanssa pyörinyt paljon. Tässä on kaikki suurta arkanaa. Eli nämä ei ole mitään päivittäisiä pikkujuttuja, sellaisia arkisia asioita, vaan tässä on nyt isosti kohtalolla ja universumilla näppinsä pelissä. Maljojen ysi on ainoa pieni arkana nyt tässä. Ja se meinaa saavutuksia, toiveen täyttymistä, toiveen toteutumista, nautintoja. Täällä puhuttiin myös näistä nautinnoista, juhlimisesta. Ehkä jotain juhlan aihe. Tässäkin tämä, se on pannut viiniä, sillä on viinitynnyreitä täynnä. Hän nauttii työnsä sadosta, no, kohottaa maljaa, se juhli, chin-chin, kertoo, malja on tuolla ihan sikana. Eli se tarjoaa siitä runsaudestaan myös muille, hyvästä onnestaan ja saavutuksestaan myös muille. Mun hyvä ystävä Henna, se just kirjoitti päivä tai pari sitten tästä, kello onni on, se onnen kätkeköön. Ja hän oli sitä mieltä, mä en osaa sitä niin hyvin kertoa, kun hän sitä kirjoitti pitemmällekin, mutta että mitä helvettiä, miksi se pitäisi kätkeä? Eikö sitä nimenomaan sitä onnea kuulu ja saa jakaa muille niitä onnen siruja, sirpaleita, ja samalla se täyttää ja valottaa muidenkin ihmisten elämää ja tuo sitä toivoa, mitä täällä tosiaan on. Henna Kujala, tiimi Vihreä Lootus, kannattaa ihmeessä seurata, löytyy Facebookissa tosiaan Vihreä Lootus. Mä pistän ne tuon boksiin alas, ja Hennalla on myös oma YouTube-kanava, Mystic Minerva, mä pistän senkin tuon boksi alle, niin voitte käydä, pistäkää tiliseurantaan, aivan loistavaa, loistavia tulkintoja, loistavaa ihminen, hän tarjoaa myös energiahoitoja. Noniin, ja kohtalon pyörä. Tää on eteenpäin menemistä, iso pyörä liikahtaa, rattaat pyörähtää, mennään eteenpäin. Niin kuin tää Nuolikin sanoi täällä, että sä oot oikealla tiellä. Ja tää meinaa nyt sitä, kun asiat lähtee liikkeelle. Kohtalo on siirtämässä asioita sun eduksi. Vaikeudet laskeutuu, häviää pois sun tieltä. Sä huomaat, että asiat alkaa pikkuhiljaa sujumaan. Sä saat saada yllättäviä onnenpotkuja. Tää meinaa hyvää onnea. Yllättäviä onnenpotkuja, mitä tulee eri elämän osa-alueisiin. En osaa sanoa, mutta tämä meinaa myös hyvää karmaa. Niitä, mitä kylvät, jos sä oot niittänyt hyviä juttuja, sä tulet saamaan hyviä juttuja. Jos sä oot kylvänyt nokkosta, niin sit sua tulee pistelemään tosi paljon. Näin se vaan menee. Mutta asiat on menossa eteenpäin. Tämä on iso elämänmuutos, mikä alkaa meidän sisältä. Kaikki muutosta alkaa aina sisältä. Ja sitten se heijastuu ulos. Tähti, vesimiehen kortti. Tässä on toinen toiveen toteutumisen kortti. Tähti toiveen toteuttaa, tähti johdattaa kotiin. Eli jonkun iso toive tulee toteutumaan. Tämä meinaa sitä oman polun löytämistä. Niin kuin tässä oli tämä pyörä. Pyörä. Päättämättömyyttä sallit sun elämän vaan huidella sinne tänne niin kuin päämäärättömästi. Ja sitten tämä nuoli, minkä mä vertasin kompassin neulan. Ja pohjan tähti. Siitä on aikojen ja aikojen alusta asti katsottu tie kotiin. Tähti johdattaa kotiin. Sulle tullaan näyttämään tie. Sä tulet näkemään sen tien. Mikä on se sun polku? Vaikka on pimeätä, tähdet näkyy vaan pimeällä. Sä et näkisi sitä tähteä, jos sun ympärillä ei olisi ollut sitä pimeyttä. Tämä meinaa puhdistusta ja uudistumista. Ja puhdistumisesta ja uudistumisesta. Tuomio. Tätä on ollut taas tosi paljon. Ehkä oli pikkuinen tauko, mutta se on koko ajan ollut täällä. Eli iso elämänmuutos, jotain herää kuolleista. Tämä on uusi mahdollisuus, uusi elämä. Tämä on henkiin herääminen, kuoleman jälkeinen elämä. Tässä tämä arkkienkeli Gabriel hän kutsuu vainajien sielut ylösnousemukseen. Tämä voi mennä asioita ja ihmisiä tai tilaisuuksia sun menneisyydestä, mitä sä ajattelit, että se juna meni jo, että se ei enää palaa. Sillä ei voi enää mitään. Tämä on ehkä jotain,
mitä sä oot toivonut hartaasti. Ja sä tulet saamaan mahdollisuuden, vikan mahdollisuuden. Tämä meinaa kanssa tämä tuomio, puhuttiin sitä puhdistautumisesta. Anteeksi anto, anteeksi pyyntö jollekulle, sulle itsellesi tai jollekulle toiselle. Tämä tulee olemaan tosi tärkeää. Joka tapauksessa tämä meinaa kohtaloa, isoa elämänmuutosta. Tuomio meinaa myös jotain isoa päätöstä tai valintaa, mikä sua odottaa. Ja se tulee vaikuttamaan sun elämään tosi isosti, tosi pitkän aikaa. Tarkennellaan nämä. Mua pystyy seuraamaan muuten kanssa sitten Facebookissa ja Instagramissa Indigo Yleistaros. Sinne tulee liittyen peitu YouTubeen. Instagramin tulee päivittäin, melkein päivittäin ainakin kortin nostoja ja viikoittaiset katsastukset, niin kannattaa käydä katsoa ja laittaa seurantaan, että tiedätte. Oma ilme. No niin. Kuinka kiva on kertoa välistä? Kuinka kiva on kertoa tai niin kuin tälleen kanavoida välistä ihan oikeasti vaan niin kuin silleen puhtaasti mukavia ja positiivisia asioita. Mä tiedän, että on ihmisiä, jotka mieluummin haluaa kuulla sitä Hattara ja La La Landista, niitä asioita. Ja sit klikataan pois tai pistetään alapeukkua, jos tulee sellaista viestiä. Niin kuin mä alussakin sanoin, että ei ole välttämättä kaikkein helpoin kuulla, mutta se nimenomaan on sulle siihen hetkeen kaikkein tärkein kuulla. Ja mä kerron ne. Silläkin uhalla, että lähtee tiettyjen luentojen jälkeen, mutta lähtee hirveästi seuraajia. Kun menee tunteisiin. Mutta ne ei ole sitten valmiit kohtamaan niitä asioita. Ja se on kanssa okei. Heidän aika tulee vielä joskus. Mutta siksi mun onkin kauhean kiva nyt välistä. Mä näen menestystä. Mä näen runsautta eri elämän osa-alueilla. Mä näen onnea, iloa, juhlintaa, jakamista. Kohtalon pyörän ja tähden väliin tähän, näin. Siihen tuli sauvojen kutonen. Mä oon tänään kanavoinut paljon leijonan energiaa. Tämä on kanssa edustaa leijonaa. Instagramissa edelleenkin päivän korttinostossa oli leijona. Leijona. Ja tämä puhuu tästä itsevarmuudesta. Oman sydämen seuraamisesta. Rohkeudesta pöristellä vähän sitä harjaa ja olla ylpeä itsestä ja kantaa itsensä sille leijonan upealla ylpeydellä, sillä viidakon kuningattaren tai kuninkaan ylpeydellä, mikä meissä kaikissa on. Ja meidät huomataan, sauvojen kutonen, se meinaa voitto. Mun lyhyellä matikalla sauvojen kutonen tulee sauvojen vitosen jälkeen. Ja sauvojen vitonen meinaa konflikteja ja haasteita, jotain solmua, jotain, mihin pitää löytää ratkaisuja, mistä pitää päästä kunniakkaasti yli. Ja se on nyt tässä. Mitä solmuja on ollut? Mä näen, että asiat tulee etenemään menestyksekkäästi, voitokkaasti. Tämä kamelikin puhuu täällä, että sillä peräänantamattomuudella ongelmat tulee ratkeamaan. Mutta leijonaan liitetään monesti myös ihania otuksia otte, mutta siihen voi olla tätä ylpeyttä. Kaikissa muussakin sitä on kuin pelkässä leijonassa. Meillä kaikilla on tyyliin kanssa leijonaa meidän astrokartasta. Älkää kukaan ottako nokkine nyt tosta. Mutta sitä ylpeyttä. Ja tämä on tämmöinen huomion keskipisteenä olemista. Paisetellaan siinä parnasvaloissa. Tämä meinaa ansaittua merittiä. Joo, sitäkin. Mutta älä aina nosta kusehattua, kun ei tykkää kusihatuista. Se on tässä kohtalonpyörä ja tähden välissä. Eli oikeasti niin kuin siis mä näen onnenpotkuja. Mä näen asioita. Ja toiveita, mitkä tulee tapahtumaan sulle. Nämä on hartaita asioita, mitä sä oot joskus toivonut. Tämä voi olla sopu rakkaan kanssa.
rauha, minkä sä oot tehnyt oman itses kanssa. Tai joku muu, mikä tahansa se sun nimenomaiseen tilanteeseen resonoi. Täällä on ratkaisu, täällä on voitto. Tähden ja tuomion väliin, tähän näin, tuli Maljojen kolmonen. Tämä on sielun perhe, tämä on sopiminen, yhteenpaluu. Ja edelleenkin se tuli tähän tuomion alle. Tämä voi meinata uutta mahdollisuutta, sopua ja sovintoa jonkun kanssa, viimeistä mahdollisuutta, toista mahdollisuutta, minkä joku saa, henkiin herääminen. Tämä on niin kuin, voi edustaa yhteenpaluuta, mutta myös sitä juhlintaa. Sosialisoitumista, me ollaan kaksosten kaudessa ja kaksoset, ne vasta sosialisoituukin, ne juttelee, juhlii, ne on sosiaalisia otuksia ja tämä energia kannustaa meitäkin tekemään ihan sitä samaa. Löysämään vähän nutturaa tai henkseleitä. Mitä sä sitten haluatkin ikinä löysätä, mutta viettää kivaa aikaa. Tuomio, se voi mennä kanssa jonkin sitä kuulutusta, koska hän soittaa torveen. Se on semmoinen kuulutus. Toi oli kuulutus. Jonkinlainen kuulutus. Tämä voi mennä jotain kutsua, kuulutusta johonkin juhliin, häät, kihlat, syntymää, jotain tämmöistä, koska täällä on myös hallitsijata. Jotain, mikä tulee kuitenkin vaikuttamaan sun elämään isosti, suuresti. Tämä on jotain, mitä on toivottu. Mutta sitä ennen on pitänyt käydä tämä puhdistuminen. On ehkä olemassa tarve anteeksi pyynnölle ja armahdukselle. Ehkä omalle itselle tai jollekulle toiselle. Ehkä jonkun täytyy armahtaa sut tai antaa sulle anteeksi. Antamalla anteeksi itsellemme me puhdistutaan karmasta. Antamalla anteeksi sille jollekin, joka on joskus tehnyt väärin meitä kohtaan, vaikka sä et sanoiskaan sitä välttämättä, jos sulla ei ole mahdollisuutta sanoa sitä sille ihmiselle syystä X tai Y henkilökohtaisesti. Sä voit antaa anteeksi niin kuin täällä rauhassa omassa sisällä. Sitä meinaa tähti, sitä meinaa puhdistuminen. Se ei tee sitä oikeaksi, se mitä se väärä, mitä se ihminen on sua kohtaan tehnyt. Mutta se vapauttaa sut, se vapauttaa sen energian, sen aiheen ympäriltä, että se ei tule enää toistamaan tätä sykliä, tätä kaavaa sun elämässä, vaan sä pääset sitä vapaaksi. Sauvojen kutosen ja Maljojen kolmosen väliin tuli kaksi korttia, Maljojen kasi ja hallitsijatar. Tässä on vaakaa ja härkää. Eli jätetään kaikki, mikä ei meitä täytä, niin taakse. Tämä on halu muuttaa elämää, halu löytää uusi suunta elämässä. Semmoinen, mikä täyttää, semmoinen, mikä tyydyttää, semmoinen, mikä resonoi se oman sydämen kanssa. Voi olla, että ihmiset, asiat, työt, suhteet, ympäristöt, omat tavat tai aatteet tai uskomukset. Voi olla, että ne ei enää vaan niin kuin resonoi, että ne ei vaan enää tunnu omilta. Ne ei tunnu kuuluvan enää niin kuin nykyiseen muhun tai nykyiseen suhun. Ja silloin niille käännetään selkä, ne jätetään menneisyyteen ja me mennään kohti kuun valaisemaa, tähtien valaisemaa. Silloin tähtiäkin. Kuun ja tähtien valaisemaa polkua eteenpäin oikealle polulle. Ja mitä seuraa sieltä? Hallitsijatar, ihanaa, upeata, ehdotonta rakkautta, feminiiniä, energiaa, runsautta. Tässä on tätä kevään ja kesän hehkua, kun asiat lähtee kukoistamaan, runsastumaan, kasvamaan, kun maa on rehevimmillään, se tuottaa, se antaa. Samalla tavalla kuin elämä ja universumi tulee antamaan myös sulle rakkautta, kauneutta, runsautta, lempeyttä, parannusta, hoivaa.
Tämä on saavutus ja tämä on voitto. Mä luulen, että täällä joku voittaa oman itsensäkin, voittaa omat pelot. Tämä maljojen kasin energia, mikä tässä on. Joku on sattunut olla hetken aikaa tässä epätyydyttävässä tilanteessa. Tässä tilanteessa, mikä on vaan tuntunut ontolle. Mutta siinä ollaan oltu ehkä se lanttien nelonen, mikä hyppäsi, just tämmöinen vähän niin kuin väärä turvallisuuden tunne, sekä ehkä niin kuin pelko avata sitä sydäntä ja tutkia sitä omaa sydäntä, että no mitä se sitten on, mitä mä haluan. Koska pelottaa, mitä sieltä löytyy, mitkä on mun ihan oikeat toiveet ja unelmat. Ja jos ne ei olekaan enää linjassa niiden toiveiden ja unelmien kanssa, mikä sulla oli joskus vaikka vuosi sitten, 5 vuotta sitten, 10 vuotta sitten, sekin on perfectly fine, se on ihan ok. Ja itse asiassa se on luonnollista, että kun sä kehityt, niin myös sun unelmat ja haaveet kehittyy linjassa sen sun oman henkisen edistymisen ja kasvun kanssa. Ehkä yhdessä jonkun toisen kanssa. Uskalla avata se sydän. Ja tiedä, että kaikki se upeus ja runsaus ja tämä toiveet ja nämä unelmat, mitä mä täällä nyt olen teille huudellut, niin ne on kaikki sua varten, koska sä oot ansainnut. Sä oot ihan varmasti ansainnut tämän kaiken, koska sä oot se arvoinen. You are worth it. joo, mutta olet. Mulkoillaan tähän loppuun sitten tämä Oracle of Mystical Moments. Mä oon niin ihastunut tähän, tämä on niin upean kaunis pakkaa. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta meillä on? Jousimiehen täysi kuuhu. Kaikki ne harha-askeleet, mitä sä oot tehnyt, ne ei oikeasti ole harha-askeleita. Niillä kaikilla on ollut joku merkitys. Ne on tuonut sut tähän. Jos sä katot sun elämää ja tilannetta nyt, ja jossain tilanteessa sä oot miettinyt, mun ei pitänyt tehdä näin, mä tein väärän valinnan, mä tein väärin jotain, niin jos sä nyt katot taaksepäin ja vertaat sitä, niitä tilanteita, niitä tapahtumia siihen, missä sä oot nyt, sä huomaat, että niillä kaikilla oli merkitys, kaikilla oli tarkoitus, ne näennäiset harha-askeleet, ne oli osa isoa suunnitelmaa. Sun sielu tiesi, minne sun pitää mennä, ja se tiesi, että tällä tavalla sä tuut pääsemään sinne, minne sun kuuluu mennä, oikealle polulle. Jos tää liittyy parisuhteeseen tai ihmissuhteeseen, joskus ne vaan pitää koluta ne kaikki ojan pohjat. Että me osataan rakasta ja arvosta itseämme tarpeeksi, että me pystytään sitten lopulta myös arvostamaan ja rakastamaan sitä toista ihmistä samanvertaisesti. Mitä mun sille? Täysi kuuluisi miehessä. Mitä energioita se meille tuo? Tätä mun kanavana liittyy nämä viestit. My dear friend. Miten mä aloinkin just puhumaan tästä rakkaudesta? Siitä ojanpohjien koluamisesta ja harha-askelista, kiertoteistä. Koska, my dear friend, mä tykkään tästä sanaleikistä, minun rakas ystäväni, armas ystäväni, mutta dear lausutaan samalla tavalla kuin peura.
Lumpi. Elämän ikäinen ystävyys, luotettavuus, solidaarisuus. Numero 47. 4 + 7 = 11. Se on elämänpolun numero. 1 + 1 taas on 2. Wow. Mutta se taas meinaa kumppanuutta. Jos muistat kortin The Journey, eli matka, mä voin näyttää sen itse asiassa tossa. Mä näytän sen tässä, koska nämä vähän niin kuin linkittyy nyt toisiinsa. Mä etin sen teille. Mä etsin sen teille. Journey, eli matka. Tästähän myös puhuin. Tässä. Numero 19. 10. 9 + 1 = 10. Eli tämä kortti kertoo niin kuin, matkasta, matkan alusta. Niin kuin, tämä puhuu ehkä enemmän niin kuin, kumppanuudesta, matkan aloittamisesta. Tässä sitä ollaan kasvettu jo yhdessä. Taitettu sitä matkaa jo jonkun aikaa. Eli jos muistat kortin The Journey, eli matka, saatat tunnistaa samanlaisen maiseman täältä. Nainen ratsastamalla peuralla. Peura vai kauris? Deer. No. Onko deer peura vai kauris? No. Mutta tällä kertaa molemmat nainen sekä peura tai kauris ovat paljon vanhempia. On tää peura. Sanokaa, onko se peura vai kauris? Se voivat olla molempia. Aikaa on kulunut ja nämä kaksi ovat silti kumppaneita. He ovat nähneet monia sesonkeja, eli vuoden aikoja yhdessä. Monia aurinkoisia iloja ja monia kylmiä suruja. Heidän viisautensa on kasvanut niin kuin upeat sarvet, joista nainen pitää kiinni saadakseen lohtua, turvaa. Peura, kauris, tukee häntä ja hän palauttaa tämän rakastavana kosketuksena hänen rakkaalle ystävälleen. Eikö se ole ihana? Tämä on just tätä. On koettu aurinkoiset ilot ja kylmät surut, eri seasons, vuoden aikoja, syklejä. Ja silti tässä ollaan. Onko menossa nyt aurinkoinen ilo vai kylmä suru sulla, teillä? Mutta muista, että mikään ei pysy paikallaan. Pitäisikö mun lukea toi? Se ei tullut meille varsinaisesti, mutta mun tekee ehkä mieli lukea tää matkakin, the journey. Seikkailun rakkaus, uteliaisuus, arvostus. Nuori tyttö lempeästi ratsastaa peuralla. Molemmat tyttö ja peura viettävät hyvää hauskaa aikaa seikkailussaan. He ovat leikkisiä ja uteliaita. Joskus me jäämme niin jumiin päämäärään, että unohdamme arvostaa itse matkaa. Mutta jos me neglect, mitä mä unohdin tämän sanoja? Mutta jos me emme välitä pienistä asioista, jos me jätämme huomiotta, okei. Jos me jätämme huomiotta pienet asiat meidän polullamme, niin kuin esimerkiksi pehmeän ruohon jalkojemme alla tai eläimen ehdottoman rakkauden, silloin me menetämme suuria, arvokkaita hetkiä.
uusi ystävä tai kumppani vähän erilaisella maailman katsannolla voi auttaa meitä näkemään asiat, jotka meiltä on aikaisemmin jäänyt näkemättä. My dear friend. Ihana viesti mun mielestäni. Tosi upea viesti, tosi voimakas, tosi lempeä, rakkaudellinen. Kerrankin. Thank God. Kertokaa mitä fiiliksiä jää, kertokaa resonoiko tää ollenkaan. Arvostan kovasti, jos tilaat kanavan. Tehdä peukku ylöspäin, ei maksa sulle mitään, mutta on mulle aivan äärettömän tärkeetä. Ja jos sua kiinnostaa tilata yksityinen tulkinta multa, ohjeet siihen löytyistä boksista alhaalta. Siinä on se pikku päkäne, klikkaa se auki. Siinä on info romaanin verran, mutta on ystävällinen ja luon ne kaikki. Päästään kaikki paljon helpommalla. Mä palaan sitten niiden puolen kuun tulkintojen kanssa, joo. Ja siihen asti pitäkää huolta itsestänne, toisistanne, ootte mulle äärettömän rakkaita ja me nähdään taas.